Moikka! Ajattelin tehdä tämmösen vaali wrap-up-video, missä kerron vähän fiiliksistä ja tulevaisuuden suunnitelmista. Ihan aikaksi mä haluan kiittää teitä kaikkia siitä, että te olette mukana. Niin kuin se, että mä sain 4000 ääntä, niin se on kyllä kova juttu. Varsinkin kun mä hyppäsin pois puolueesta ja lähdin liikkeeseen mukaan, niin yleensä niin sanottuiden loikkareiden tulevaisuuspolitiikassa on aika hankala, mutta siniset vaikka, jotka loikkas perussuomalaisista, niin heistä ei päässyt kukaan sisään. Ja meillä oli kuitenkin niin kuin hyvä kannatus. Että mä tein ihan selvästi niin kuin äänten lisäyksen. Ja en voi olla siihen muuta kuin tyytyväinen. Mutta kyllä mä rehellisesti olen pettynyt. Mä en edes oikeastaan pettynyt siihen, että mä en päässyt sisään. Mä oon pettynyt siihen, että Liike Nyt Helsingistä ei saanut yhtään ehdokasta. Et me jäätiin niin kuin vajaa 500 ääntä siitä. Käytännössä siis, jos Liike Nytin Helsingin ehdokkaat olisi saanut 25 ääntä lisää, niin mä olisin päässyt sisällä. Että vähän totta kai kaaduttiin niin kuin kalkkiviivoilla. Joku haukku Twitterissä, että Liike jäi suutariksi, mutta meillä on paljon mistä olla tyytyväisiä. Me saatiin Suomessa, siis kansallisesti saatiin melkein 70 000 ääntä. Ja se, että me ollaan perustettu niinku vuosi sitten. Me ollaan tosi alkutekijöissä ja nythän tää niinku työ vasta alkaa. Ja se, että se on hauska ajatusmalli, että tehkää niinku ainutlaatuista poliittista historiaa. Tai sitten ootte suutari, niin se kertoo mulle vaan sen, että odotukset on ollut kovat. Ihmiset on oikeesti ajatellut, että me voidaankin pärjätä. Et monet sanoo jopa politiikassa, että me saatiin yli odotusten niin kuin ääniä. Me ei voida olla tyytyväisiä siihen vielä, koska me saatiin vain yksi kansanedustaja. Nyt tää alkaa. Mutta mä haluan kiittää teitä kaikkia vielä kerran. Ja tää kanava tulee jatkumaan. Mä tulen jatkaa näiden videoiden tekemistä. Joten tilatkaa tää kanava. Ja siellä tulee olemaan erilaisia konsepteja sekä viihdekulmalla. Varmaan paljon e-sports-juttuja, mutta sit myös politiikkaa. Vähän vähemmän kylläkin nyt sitä politiikkaa, kun vaalit on käyty. Mutta kiitos vielä. Pistäkää tilaukseen ja hyvää pääsiäistä. Nauttikaa, täällä on huikea sää.